Kuka sä oot ja mistä sä tuut ja miksi sä oot täällä? Mä oon Mia Halme, mä oon elokuvaohjaaja ja mä asun nykyään Karkkilassa. Siksi mä oon nyt täällä Kino Iglu-festarilla näyttämässä mun elokuvaa Iso poika alakoululaisille. Okei. Millaista oli tehdä tätä dokumenttia? No siitä on jo yli 10 vuotta. Mä en muista enää niin hyvin, mutta se oli erilaista kuin minkään muun elokuvan tekeminen, koska mä kuvasin sitä mun kotona. Sen pääosassa on mun oma esikoispoika. Eli se on mulle kyllä koko mun tuotannon rakkain elokuva. Joo. No sit mitä mieltä sä oot tällaisesta nuorten elokuvafestaritoiminnasta? No tää on ihan parasta, mitä voi olla. Näin tämän pitäisi toimia. Kiitos.